Tää on kyllä tosi hankala tällainen juttu. Olisi kiva, kun olisi semmoset matkarattaat, mitkä saa niinku kasaa ja näin. Mistähän sellaisia nyt sitten oikeasti löytäisi? Joku hyvä roskis pitäisi löytää nyt, että saisi matkarattaat, kun eihän nämä rikkaat porvarithan heittää niitä menemään, niin köyhät kierrättää, mutta se on tällaistahan tää on. Joo, kello oli tossa, niin viides kello sitten toimi, että nyt on kello ja näin. Toivomme, että saamme katseltua aikaa taas kohdalleen. Matkarattaat olisi kyllä kova juttu, kun löytyisi jostain. Kun niitäkin on kaiken näköisiä nykyään olemassa. Olisi niin hyvä lähteä tonne ensi keväänä kävelemään tonne Viljon kanssa tonne Kariniemen Pikkuvesijärven rannalle ja... Mikähän tämä nyt oli? Katsomaan sorsia ja mitä siellä niitä onkaan niitä. Kuka kutsuu H3 Kiijuneemi? Joo, H3-5-Kristo, terve Klasu. Kokeillaan tämmöstä jaksoa, kun 3564. Hetkenään, 5364. Joo, kyllä, 5364. Eikö se ole vähän yli vai? 63 on vissi siinä asti. Otetaan 63. Joo. 63, joo. Tossa on niin kauhea semmonen, onko se joku Tuon Nancy tai joku semmonen mahdoton, sehän tuli... Täällä on kyllä hyvä ilma tänään. Minnes päin tästä nyt tänään pääsis? Bensa on halpaa, hieno vehehän. Mä ei enää kauheasti näy noita tollasia lötköttimiä täällä. 80-luvulla silloin korttelirallien parhaaseen kulta-aikaan. Niitä aika paljon täällä meni. Meni täällä noita lötköttimiä pitkin Lahenkylää. Kyllä tää on synkäks mennyt tää nykyaika. Autotkin on nykyään ihan paskoja. Oho. Mennään sitten tästä tänne. Mennään seuraavaksi Litteliin. Litli kutsuu. Ja näin. Ja mulla on hampaassa lohkeema. Sinnekin pitäisi hoitoa saada, mutta kun ei oikein nyt ollut rahaa. Tää on kyllä oikeesti aika perseelle. Vedetään ahtaalle tässä kyllä ihmiset. Minkäs nyt niitten keksintöjenne kanssa? Käännytääs tänne. Luvulla 96 numeroinen taksi, niin sen nularadio oli kyllä täyttä. En mä tiedä kuka sen oli, kai sen viestitekniikka, viestipaja tai joku tällainenhän niitä asenteli siihen aikaan. Niin kauheat laturihäiriöt kuului siihen radioon, ettei tiedä mistä helvetistä ne oli sähköt ottanut sille vehkeelle. Tai radio-osalle. Siitä ei meinannut saada mitään vitun selvää. Sitten jollain oli, olisiko se ollut 96 taajuus poskellaan ja... Kauheen kohinankaa tuli aina ääni. Ei ne sitä saanut kuntoon. Sellaisia noin nyrkkipajat oli oikeasti. Pienet pajat, ei ne oikeasti osannut niitä hommia hoitaa. Tiedätkö, niillä oli edes testipenkkiä siellä siihen aikaan. Ne olisi ollut helvetin helppoja laittaa muuten kuntoon ne radiot silloin siihen aikaan. Muistaakseni 6 kerrottiin ja... 6 kerrottiin kidetaajuutta ja... Siitä sitten vaan lähdettiin sekoittelemaan. Taidan jäädä ottelemaan tähän autoon.